Oi että, hän olisi varmaan hyvin jopa. Tämmönen japanilainen Thai street food. Tai Michelinin ruoka oli kyllä hyvä. Päästään täällä vähän varovaa. Nää ei kato yhtään pysähtele. En tiiä. Täällä on meidän hotelli. Hämärä seutu. Tämä meidän hotelli. Me tultiin nyt vähän eri suuntaan. Eikö me mennään tosta vaan tonne noin? Jatketaan tosta tonne noin. Menee tästä. Haisi kannabis. Haisee kannabis. Jaksaako tonne mennä? Mennään vaan. Just that you're doing all the like three.
Niin mitä te haluatte täältä? No tossa on hirveä jono. Tässä on neljäsessä kerroksessa se. Aissi. Ei tarvi ihan mitään. Tee toi välttämättä toi. Turistport. Joo, ihana. Tuo nyt olta. No, siihen kun ei mene, niin toisikin. No, sillä on mennyt takaa. Mihin minä olen? Eikö me yhdessä mennä? Joo. Täällähän näitä on. 8 päivää. 3.9. Ei tähän, no niin, se meni jo. SIM card. SIM card. What SIM card? 8 days. How many do you want? Eight. Mennään tonne ruokapaikka. No kyllä niitä löytyy joka paikassa. No, löytyy niitä aina. Vittu.
Yksi. Täällä tää ruokatori tuolla sitten. Ei mitään tuolla. Voi, kato minkälaisia. Täällä saa kaikkea kivoja näihin rokseihin. Täällä on matkalaukkuja. Täällä on näitä sun poruja. Mennään nyt. Ihania mustepaloja. Kallis? Tai ei oo euro kallis. Onks se, miks et sieltä kokista otta? Mm-hmm.
Aha, onpas kiva. Näitähän sä ostit Espanjasta silloin. Sadikab? Yes. On nää aika kevyet. Big size 200. Joo, mennään sinne. Kuorma oli kiinni. Joo. Ei oo kiinni. Yhdeksältä menee kiinni. Se pieni mä löysin siellä, mutta mä haluan tämmönen kanko. Mitä to on? Thailand. Kato mikä romukauppa täällä on. Hello. Rotten Blossom. Ne menee varmaan kiinni kaikki. Patunam hotelli. Patunam. Okei. Sä haluat mennä nyt hotelliin? Miksi sä haluat mennä hotelliin? Miksi sä haluat? Niin. Ei oo aukaan. No onhan täällä vittu ulkona auki. Pyörii ympäri. Pyörii vähän ympäri. Niin on mullakin.
Tuollakin joku romukauppa. Toi menee, onko se 10:ltä kiinni? Se menee kiinni ihan just. Voidaanhan me mennä sitten hotelliin nukkumaan vai? Ei. No, minä voin mennä, te voi mennä. Mulla on jalat hirveä. Mennään tätä kautta. Yksi kerros ylemmässä on se kävelypaikka tuolla. Mennäänkö tosta? Et jakso. Täällä ei ole enää mitään kuin sit se kannattaa heittää. Tämä on meidän hotelli.
Ei siitä voi. Jos haluaa mennä tosta tai se venelee venestä. Se voi mennä tosta tai sitten tulla mukaan se venelee venestä. Suoraan. No tulkaa sitten mukaan. Thank you.
Yeah. Ei tänne. Tää metro. Vai PT. Mennäänkö tommoselle? Häh? Jos 200, niin mennään. Mikä tuttu otetaan? Otetaan. Sitten täytyy kävellä tuonne päin. Huumeukkoja. Kato, kun on sähkö jo.
Oi, oi, tästä voisi olla sähköä. Mä en tiedä mistä se oikein. Täällä on bussiasema. Tästä varmaan se on. Ei se löytänyt. Kuusi minuuttia. 1574 itse. Tule minä näkyy jansini. Jansini. Anna se olla. Yeah, I think it's going to be quite good.